Viime jaksossa me päästiin Nordkappiin ja me vaihdettiin se sateinen ja tuulinen rannikko tähän tosi upeeseen Eurooppa 45 ja ajettiin sitten Altasta Kautokeinolle, missä me sitten yövyttiin. Här kommer vi Sverige och hemlandet. Vi körde från Kautokeino till Enontekijät och bunkrade upp med lite mat och bensin och nu genom Muonio så har vi kört till Sveamamma och tillbaka till Sverige. Me löydettiin yöpymispaikka Kitkiöjärveltä, se on Ruotsin puolella ja näytti vähän siltä, että tämä Nordkappi oli pikkasen karastanut, että no mä jäin kyllä itse nuotio ääreen lämmittelemään ja tämä pressu piti hyvin sateen poissa ja nuotio piti vähän näitä ötököitä loitolla. No niin, nyt on sitten pitkästä aikaa ensimmäinen aurinkoinen aamu täällä. Ja ensimmäinen syysaamu, että se on sitten vaan odottaa varmaan kesää taas jonkun 10 kuukautta. Me ollaan oltu yötä täällä, mikä tämän paikan nimi Arvidsjauri, että me löydettiin tällaiset mökit, meillä on ihan helkkarin kylmää ja virusta kun me tultiin tänne ja niin, nyt me ollaan täällä yövytty. Ihan kiva mökki tää oli. Vähän pitkä matka vessoihin vaan, mutta niin, sitä mitä ihmiset ei näe, siitä ihmiset ei tiedä eikä voi huonosti. Taina on tuossa heräämässä. Huomenta. Me ollaan jo, totta puhuen, vähän valehtelin, me ollaan jo siivottu tää mökki. Niin, kyllä nyt kiiltää. Täällä oli pieni kaminakin, mutta täällä oli niin hyvät lämpölaitteet, että kyllä kaikki oli sitten. Kaikki pysyi kivasti lämpimänä ja tässä on tää mun Bien Borilaukku 20 € Tokmannissa. Toi mun todella kallis Kriega Revit Superduper laukku, niin siitä meni vetoketju jo sateessa heti tuolla ennen kuin oltiin tuskin päästy matkaan. Niin. Et semmoista me viedään roskat ja me pakkaillaan pikkasen ja sitten me lähdetään tuonne Vildmarksvägeniä pitkin. Ensin täytyy päästä Vilhelmiinaan ja Vilhelmiinasta sitten jatketaan ja katsotaan nyt. Nyt pitäisi olla nämä sateet ohi, että alkaisi vähän tämä elämä taas maistumaankin. Että semmoista tällä kertaa. Me pakataan, me startataan, me lähdetään.
Mä en tiedä tarvitko mun tankata, mulla on täys tankki. Joo. No voi mäkin täyttää, niin se on helpompi sit samaan aikaan. Tässä pitäisi kääntyä alas. Joo. Tässä on täällä. Pitäisikö jäädä ylös? Kello on vasta vähän liian vähän vaan. Tämmönen paikka löytyi tällä kertaa. Herran, eikä täällä on laavut ja tulipaikat ja järvi. Hienolta näyttää tää Ruotsinkin Trans-Europe Trail. Noniin, meillä on sitten semmonen tarkoitus tänään, että pysytään ihan kiltisti asfaltilla ja ajellaan Vilhelminaa ja sitten sieltä lähdetään Vildmarksvägeniä. Ajetaan se ympäri. Ja se toimi ihan hyvin tunnin verran. Sitten oli pakko lähteä ajaa Ruotsin kasitettiä pätkä. Ja sitten kun me päästiin vihdoin viimein tänne lähelle Vildmarksvägeniä ja Vilhelminaa, niin me sitten mietittiin, että otetaan tämä tetti sitä kosken toiselta puolelta, katsotaan jos löytyy yöpymispaikkaa. Ja mehän löydettiin sitten yöpymispaikka ja tää on soraa. Soraa täällä on. Ja kauhea pauhe kuuluu takana ja mikä se nyt on, että siis no tämmöisestä paikasta löytyy yösiä sitten, että tänne vaan
pistettiin Tainankaan teltta pystyyn ja kyllähän täällä kelpaa oleskella. Kyllä on kyllä on taas luonto hienoimmillaan ja on nyt se on semmonen juttu, että joka kerta kun me ollaan oltu tiukoilla, että ei tästä tule yhtään mitään, että ei me löydetä yöpymispaikkaa, niin kyllä tää jokamiehen oikeus, että kaikissa on vaan portteja ja suljettu ja laitettu betoniporsaita tai vaikka mitä miinoja, mutta kyllä me ollaan aina vain jotain löydetty viime hetkellä ja tuntui ihan pirun hyvältä, että huomenna sitten mä lupaan, että pysytään asfaltilla ja ajetaan sitten tonne tää pätkä tätä Wildmarksvägeniä ja päästään suuntaan välillä vähän kotiakin päin. Ja sitten täällä on aivan mainio telttapaikka löydetty yöksi. Se on tommonen. Mä oon ihan itse kyhännyt se. Täältä löytyy yksi vaimo, joka hörpsii kypäräkaljoja. Huomenta päivää. Päivää, iltaa. Ja sit on vähän kostuneita puita. Kaikki on täällä kuivumassa, että me ollaan hengissä. Ja niin mä kerroin tässä, että yritetään huomenna pysyä pikkasen enemmän asfalttia, että päästään eteenpäin. Mutta ei se niin helppoa ole. Ei. Ei. Että sillä ei muuta kuin hyvät työt ja jatkot. No niin, nyt ollaan oltu yöteltassa ja aamun pikku soratieajon jälkeen ollaan päästy joku 60 kilsaa tätä Vilhelmiinasta Wildmarksvägeniä ja täältä se näyttää, me yritetään löytää roskista. Roskis on priority 1. Ja täällä on sitten tämmöstä ihan siis todella hienoa näköalaa. Nyt. Täällä pauhaa kaikki. Koskettu.
No niin, nyt on sitten tasa 3 viikkoa oltu reissussa ja yö on vietetty Hammerdalin campingilla. Oli toi vähän aikaa vievä ja vähän kylmää kyytiä tää Vildmarksvägen, niin me ei sit ihan päästy Östersundiin asti. Löydettiin tällainen kiva campingpaikka. Me otettiin tästä, tää oli joku 60 €, 600 kruunua mökki tästä ja tää on ihan mukavan näköinen paikka. Tää on sellaisia paikkoja, missä joskus on lasten kanssa ollut niin kuin Tanskassa, että tää on tämmönen vähän trampoliineja ja sun muita kivoja ja noin, mut huomaan kyllä, että todella tyhjää täällä on, että täällä oli yksi toinen prätkäseurue oli eilen 2 prätkän kanssa ja Trollhättanista oli tässä vanhempi pariskunta ja jutteli pikkasen, olivat autolla olleet kiertueella Ruotsissa missäs muuallakaan. Tää on ihan hyvä hintasarvoinen paikka ja nyt lähdetään taas etelään kotiin päin. Vielä on joku 8,5 kilsaa kotiin. Mutta kyllä mä ihmettelen tätä, että tämä turistipaino on näköjään täysin poissa nyt. Aina on puhuttu, että Saksassa tulee turistit tänne elokuussa ja tiet on täynnä, mutta täällä on kyllä muutama asuntoauto liikkeellä. Ja siis mietin vähän, että miten paikalla menee. Tää on kivassa paikkaa tää ja täällä on hyvin vähän jengiä. Että onko covid sit jotain opettanut, en tiedä. Mutta kaikki on pakattu. Tässä mun vaimoni on hirveän pirteänä, kun pääsee taas hurattelemaan prätkällä eteenpäin. Mä näen itteni jopa peilistäkin. Että semmoista. Ei muuta kuin menoksi. No niin. Värikkään kahvila, mitä mä oon nähnyt. Nyt syömään.